Sormuksen herrasta koitti. Homma oli saman tien kerrasta poikki. Siis paluta ei joku maista pihlaajan marjan. Edelleenkin tunne maun vihlovan karvaan. Harvaan tahtiin ota varovaista hurraa. Se jengi puhuttaa, mitä ne näin rennomaista hurraa sitten. Villeimpien nuoruusvuosien, aika elämän vaiheen väkevimpien vuosien, jolloin suosien hätäisempi sekoituksi vedi kerran jos toisenkin nupin turvoksiin. Ei oo kyllä muuttunut pahemmin mun anniskelukulttuuri. Jos joku siihen puuttuu, niin mielenkiinto ei oo suuri. Välillä ympäristön tilanteessa voittaa ryssäläisen voimalla ja helvettihän jäätyy, ja nyt mä ikinä sen oivallan. Ruudimmat pohjat ja meininki on tuttu. 5 syvällä budin jäljellä pari onnetonta nukkuu. Sit keskitytään kaatamisen hienon lajiin. Jätä muut tienot väliä eti lämmän tien olariin. Käyhä konferenssi on mun tän tilan pilari. Sinne eikö se useampi paikallinen pilari on pilari. Se sopii taas erinomaisesti. Kumpi huonommatta pystyn uuden rikkovaiheessa. Siinä arvotusta oli toksikologia. Ja vanhastunut sortus on käsipäivärä monta. En sormuksen herrasta on kukaan, niin ei saa karttua. Minä kuuluu tosi mieleen agendaa. Perinteinen syy, eikä mitään vittu uudella, vaan perinteinen ylläpito on vanhoilla. Oma elämä kerrasta. Sekava ja karu taulu sormuksen herrasta. Kaikki oli syvi, jos vielä joskus tajus senkin, et sormus on se herra ja mä oon se vitun renki. Pullo kiertää, ne herras jumala, minkä makustaa juominen taas jonkun verran humala hakusta. Ja niin se on aina ollut jostain 7-luokan tasti. Halpa hinta murnaa makuesti ehdottomasti. Kulta on vapaa, kaikki pitää mis pitää. Mä jäin sormukseen koukkuun, no ei voi vittu mitään tähän tuutu. Laipilasta ja verran kautta, kun sulistressua mihin mikään ei aata. Vaitsi kuitenkin, kun tuli sekin juuri ja juuri. Suurin pullot ratkeamaan ja kohti lunarin muuriin. Kunnon pohjat tietä, tulee salektiin haudamaksi. Menet eikä solari tyyliin, itusti kiina ja lapsi. Sitten nimepä aiheuttaa yleistä paheksuntaa. Rundaa markkeri kädessä ja jumantia kun muntaa ja ruumiin nesteet. Ei me mihinkään kusilaariin, vaan esimerkiksi ikkunat on vitun susivaari. Tainoisen mesta, mihin pokerahan sisään. Pakko päästä ihmisiä vähän shokeraamaan lisää. Avauslinja tietty sama huono. Mielet sellaisuuden, että samalla vittu käännä saada tulla sisään. Sun kuljettele vaan sarkikliin. Lisää kyseenalaista moni. Se on vaan oma vitun sairaan tavallaan sen taidetta. Mä oon juuri arvioinut, että mistään vitun kaikista. Kusipäiden kuningas ja skinkeä ja kaikista. Karu sormuksen herrastaa urlaan, niin legendaa. Karusippaminen kuuluu tosi miesten agendaa. Perinteinen tyyli eikä mitään vitun luistelu, vaan perinteinen ylläpito vanhojen muistelu. Ja mun on muuten oma elämä kerrasta. Sekava ja kauan karu sormuksen herrasta. Kaikki oli hyviä, jos teillä joskus tajus senkin, et sormus on se herra ja mä oon vitun renki. Jotain yhteen vetona voi valmiudella sormeen. Sormus on se juoma, mitä kanneen vetää janoon. Testaa jotain parempaa, jos on yhtään varaa valita. Tän sekoituksen aromi ei yksikään paskaa alita. Toisaalta mulla itkuilla on vaikea päästä tähän sfääriin. Ilman jatkuvaa kusihäntää ja vitullisia määriä, jotka maksaa liikaa. Tää ei oo mitään kulutusjuhlaa. Oot melkein kaiken nettotuloista alkoholin tuhlaa. Mitä sitä säästelee? Mä eläkepäivien varalle. Sulla vaihtoehdon jäädä yksin himata lähtee radalle. Ja se jälkimmäinen vetää ainakin mulla pidemmän korran. Totta vitus mä annan juuri hengelle. Pikkusormen taiva koko raaja. Joku sä tunnet tän kaavan. Joka kerta kun mä kaadan hommat sisältää sen vaaran. Et se konflikta ja koko omaisuus sen samalla. Ja olennus on muutenkin tää aika vitun kamala. Mut senä ei oo haittaa. Kunhan itse vaan viihtyy. Vasta yleis käytäntöön meno vaan iän myötä kiihtyy. Ei pääse rauhoittumaan. Mä en usko siihen kauhukuvaan. Jossain vaiheessa altais rapa juopot muuttumaan. Se ei tuu tapahtumaan. Mä pidän sit helposti puolet. Vai silloin se on joku silloin hankitaan handelista sormukset miehen. Mennään lähiö piknikille Ostarin viereen.